Hei, mä oon Minttu ja mä luen teille alun kirjasta Taro maan ytimessä, jonka ovat kirjoittaneet Timo Parvela ja Jussi Kaakinen. Taro kaivoi kuopan. Siellä oli hiekkaa. Syvemmältä hän löysi lisää hiekkaa. Muovilapion varsi uhkasi jo loppua, mutta vieläkään maan alla ei ollut kuin hiekkaa. Onko maapallo siis rakennettu hiekasta? Pelkkä typerä hiekkapallo. Karhu ei vastannut. Se mökötti vielä, koska Taro ei antanut sen kaivaa. Se olisi ollut siinä niin hyvä. Karhut ovat omasta mielestään mestarikaivajia. Taro joutui jo kurkottamaan yltääkseen kuopan pohjalle. Vielä yksi kauhaisu ja sitten asia olisi lopullisesti todistettu. Pelkkää hiekkaa. Lapio osui johonkin. Johonkin kovaan ja perään antamattomaan. Johonkin, joka ei takulla ollut ainakaan hiekkaa. Tähän tarvitaan kone, Taro ähkäisi. Juuri silloin laatikolle tulivat Joni, Jani ja Petteri, talon ilkeimmät pojat. Mitä sinä teet meidän hiekkalaatikossamme? Kysyi Joni. Mitä sinä teet meidän kuopassamme? Kysyi Jani. Mene pois, määräsi Petteri. Haluatko, että minä syön heidät? Taro puisteli päätään. Hänellä oli muutakin mietittävää kuin toisten typeryys. Jos haluaa nähdä jonkin sisään, siihen pitää ensin tehdä reikä. Neulalla voi tehdä reijän ilmapalloon, mutta silloin koko pallo räjähtää. Taro ei halunnut räjäyttää maapalloa. Neulaa ei siis voinut käyttää. Isällä oli hieno porakone. Sillä saattoi porata reijän vaikka seinään. Taro tiesi sen, sillä hän oli kerran kokeillut. Isä oli suuttunut, vaikka idea oli ollut karhun. Ne nimittäin joskus saavat paksuun kalloonsa ajatuksia, jotka ensin tuntuvat hauskoilta ja jännittäviltä, mutta ovat sitten äidin tai isän mielestä ihan huonoja. Niin kuin sekin, kun karhu väitti, ettei vessapaperirulla lopu koskaan. Loppuu se. Taro oli tarkistanut säkin jokaisen rullan ja kaikissa niissä oli toinenkin pää. Mutta kuinka siis voisi kurkistaa maapallon sisään? Siihen tarvittiin kone. Onneksi Taro osasi rakentaa sellaisen ja onneksi karhu oli hyvä apuri. Kiinnittäkää kypäränne, sulkekaa silmänne ja suunne, pitäkää kiinni. Taro ei ehtinyt edes painaa käynnistysnappia, kun jostain kuului vaimeaa murinaa. Se ei tullut koneesta, se tuli karhun vatsasta. Karhulla oli nimittäin nälkä. Eväät, me unohdimme eväät. Karhu murisi. Taro haki kaapista keksipaketin.